No moro! Taisi tämmönen video, että tehdään sivulta 252 toi RLC-piiri, mikä siinä on esimerkkinä. Ja sitten lasketaan siitä virta ja mittaillaan myöskin se virta tällä ohjelmalla. Ja sitten lasketaan ja mittaillaan tämä resonanssitaajuus. Noin. Ja tossa siis vastus 90 ohmia, kelaa 12 millihenryä, kondensaattori 4,7 mikrofaradia. Jännite, tosta lähdetään liikkeelle ja se totta kai on täällä AC-voltake tohon, tossa ja sitten vastus R tohon. Sitten täältä saadaan kela eli induktor vaikkapa sitten tohon ja samaan linjaan. Noin. Sitten tosta kondensaattori eli kapasitor johonkin tohon. Ja sitten kaikki nämä virtapiirisimulointiohjelmat tarvii sen maan, groundin. Se kyllä toimii ihan hyvin ilmankin. Jos sen tekisi semmotti johonkin testilevylle, niin ei olisi sillä hätää. Noin. Sitten seuraavaksi voidaan vetää se piuha tuolta ja tosta tähän, tuolta tonne, täältä tänne. Sitten tosta saadaan tehtyä tämmönen temppu ja se on tossa ja mennään vielä yksi alaspäin tohon, tämän kautta tohon, sitten täältä samalla tohon. Noin. Sitten tässä on näin, että tämä ohjelma jättää tämmöiset numerot tähän näin. Tämä on se johdon niin tämmöinen joku järjestysnumero, niin mä tykkään ottaa pois ne. Joku voi ajatella, että mitä ihme numeroita ne on. Otanpa tosta kaikki pois. Noin. Ja sitten tästä voidaan lähteä vaihtamaan sitten näitä arvoja tuohon tehtävään liittyen. Noin. Että tästä jännitehän oli meillä 24 volttia. Ja sattumalta on 1000 Hz eli kilohertsi. Tossa on näin. Sitten tämä oli tossa 90 ohmia. Tämä tässä oli 12 ja M-kirjain tohon. Se muuttaa sen. Sitten tossa on pistän tosta tämä ja 4,7. Jos tähän laittaa nyt pilkun, niin se herjaa, että se ei toimi. Kun tämä ohjelma on tehty varmaan Amerikassa ja amerikkalaisille, mitä ikinä onkaan, niin siellä on piste, desimaalierotin, kun Euroopassa se on pilkku. Okei. Noin. Ja sitten täältä tuolta current, eli virtamittaus, ja voidaan pistää se tohon näin. Ja sitten voidaan tästä sitten pistää simulointi käyntiin hetken päästä katsoa, että miten paljon virtaa sitten menee. Noin. Tuosta käyntiin simulointi. Ja näyttää olevan semmoista milliamperi, muutama 100 milliamperi tuossa ehkä menee täällä. Niin olisi tossa semmoista kuin 240 milliamperi olisi tossa, eli 0,24 amperia. Sitten tehdään semmoinen homma, että nyt lasketaan se, että saadaanko me sama luku. Tosta simulointi pois. Näin. Noin, tässä on mun tää laskin. Ja kaikki lähtee siitä, että pitää laskea impedanssi. Koko homman impedanssi. Tämä virta tässä. Tämä ei tiedä yhtään mitään, että mitä siellä on. Että miten paljon on sitten ohmeja ja sitten reaktansseja tulee täältä. Eli pitää laskea sitten näin, että tästä tämän reaktanssi sekä tämä reaktanssi. Sitten tulee se kolmio, että tämä kumoaa tämän tai toisinpäin. Eli ne pitää tuosta ensin laskea. Lähdetään tuosta liikkeelle. Ja sehän tehtiin näin. XL tähän liittyen 2 kertaa pi kertaa f taajuus 2 kertaa pi kertaa f kertaa L. Tämä näin. 12 millihenryä, eli kertaa 10 potenssiin miinus 3
on. SD-painike 75,4 ohmia. Semmonen. Ja sitten mä haluan laittaa tuohon muistiin sen tuolla, niin pistäpä sen tähän, että tuossa XL oli 75,4 ohmia. Ois tossa. Sitten seuraavaksi XC, mikä on toi. Ja sitten tosta lähdetään tekemään ja tosta toi kiinni. Ja sehän on näin. Se oli 1 jaettuna 1 jaettuna 2 pi kertaa taajuus, eli toi. 2 kertaa pi kertaa f kertaa c on toi. 4,7 mikro 10 potenssiin miinus 6 kertaa 10 potenssiin miinus 6 on. Siitä tuli sitten semmonen kuin 30, pistän näin, XC on 33,9, 33, mitä 9 ohmia, hyvä käsiala tänään, tuolla on näin. Ja sitten seuraava homma on se, että pitää laskea semmonen luku, että tää pitää vähentää tästä luvusta pitää vähentää tämä, niin sitten siihen kolmioon jää vaan yksi osa. Ja se on se sitten toi reaktanssi, se lopullinen mikä jää. Ja se on sitten tämän restanssin kaverin siellä, eli tämä toiseen plus sitten näitten se erotus toiseen, ja niistä 4 juuri antaa meille impedanssin. Okei, nyt pitää laskea sitten tästä tämä osuus, se X lopullinen, niin tehdäänpä näin. Eli tosta 75,4 miinus 33,9 on 41,5. Niin se voidaan pistää tohon noin, että tämä X lopullinen on 41,5. Ja pistän tuohon vielä ohmia perään tollain. Ja tännekin myös ohmia. Sitten tuosta zeta. Lasketaan totta kai näin, että 4 juuri, jonka sisällä on sitten täällä R toiseen, sitten plussa ja se X lopullinen toiseen. Pistään tosta toi X ja toiseen. Noin. Zeta on. Ja mitä saadaan? Tuolta 4 juuri. Jos käyttää semmoista laskintaa, missä ei ole tätä symbolista toimintoa, niin pitää käyttää tässä kohtaa niitä sulkumerkkejä. No, siitä on oma videonsa. Eli 90 toiseen plus tämä X lopullinen toiseen 41,5 toiseen on 99,1. Eli on 99,1 ohmia, niin se on toi. Okei. No sitten, nyt se virta. Tuolla I on U jaettuna Z:llä on sitten tosta, miten meidän käy, 24 jaettuna 99,1 tulee 0,242. Se on täällä. Heittää nyt sitten yhdellä. Ei ole mitään hätää. Ollaan tehty ihan oikein. Minkä takia se ei ole täsmälleen sama? Siinä on muutama asia. Siihen johtuu pyöristykset. Ja mä en saa tällä nyt sit zoomattua sitä ihan täsmällistä huippukohtaa, mutta se idea nyt on se. Joten tosta 0,242 amperia on 242 milliamperia.
amperia. Näin. Tämmönen homma. Noin, ja tehdäänpä näin, että jos tässä nyt sitten on näin, että toi 90 ohmia, vaikkapa näin, tosta tonne 90 ohmia. Sitten tästä on tämän 75 tänne ylöspäin. Noin. Ja siitä lähtee alaspäin 33,9. Niin se menee tosta vaikka sitten johonkin tähän. Ja sitten näin, että tosta tänne, niin tähän tulee se meidän zeta, eli impedanssi. Eli RLC-piirissä tehdään tämä erikoinen juttu, että sitten pitää vähentää tosta se homma. Oli semmoinen asia, kirjassa luki semmoinen juttu, että joskus tästä tulee miinusmerkkinen luku. Se riippuu siitä, että miten nämä tässä miinustaa. Jos mä olisin miinustanut sen toisinpäin, että tämä ja siitä pois tämä, siitä olisi tullut miinus joku, ja ei ole mitään hätää, koska sitä aina sanottiin, että miinusmerkkistä ohmia ei voi olla, mutta se on vain tilapäinen juttu. Se on täällä. Se lähtee täällä pois. Jos miinusmerkkisen jonkun ohmimäärän korottaa toiseen potenssiin, siellä kumoutuu se miinus, niin lopputuloksena on aina plus, ja tulos olisi ollut aivan samanlainen. Okei. Tämä oli tästä virranlaskeminen, ja hyökätään sitten tämän resonanssin kimppuun. Näin. Ja se homman nimi oli sellainen, että on olemassa joku taajuus, joku vaan, silloin on sellainen tilanne, että XL ja XC kumoavat toisensa. Ne on silloin yhtä suuria. Ja silloin meillä jää jäljelle ainoastaan se virtapiirin tämä R, niin silloin se virta on silloin suurimmillaan, koska vastus silloin on pienimmillään. Okei, mä teen tämmöisen homman. Mä tossa pistäpä sen näin, ja tosta mä nyt sit hieman tästä suurena näin, ja pistän tosta taajuus. Mä muutan taajuut tässä pikkuhiljaa täällä ylöspäin. Huomataan näin, että virta tuolla suurenee. Pienenee. Menee kohti nollaa täällä. Pistän tosta tämän skaalauksen tuolla, että se menee. Nostan täällä taajuutta, niin virta menee tuolla pienemmäksi 50 mA. Okei. No pistäpä sitten tänne päin sitä. Me palataan siihen 1000, mistä se lähti. Mennään pienemmäksi täällä. Jaha, 700, se on tuolla jo menee. Ja pistän täällä pienemmäksi näin, niin nyt se rupeaa pienenemään. Eli jossain tässä 350, se on tässä 750 hertsiä, ehkä paljon se, että se oli silloin, tämä kuva täällä, oli silloin korkeimmillaan. Niin se taajuus on sitten nimeltään resonanssitaajuus, ja silloin XL ja XC kumoutuvat. Ja sen pystyy myös laskemaan, joka tehdään nyt. No niin, sitten tästä taas tuo laskin. Ja se meni näin. Resonanssitaajuus, ja mä pistän näin, että vaikka tämmöisen homma, että F, alaindeksi R, sillä on olemassa muitakin, mutta se on nyt mulla toi tossa. Ja se kaava on ehkä harmittavainen, koska se on taas tämä 1 jaettuna juttu. Niin se menee näin. 1 jaettuna pitkä jakoviiva, 2 pi kertaa neliöjuuri, jonka sisällä on L kertaa C. Tämä on C tuolla. Niin, eikä täällä sisällä on siis induktanssi kertaa kapasitanssi tossa. Ja jos joku jaksaisi tehdä tästä sen yksikkötarkastelun, niin jos sä kerrot täällä henryt kertaa faradit, niin siitä tulee sitten semmoinen kuin sekunti toiseen, mitä emme tässä nyt tee. Se olisi tosi pitkä homma, ihan mielenkiintoinen olisi, mutta eipä vaan nyt tehdä. Okei, jotenka sitten tässä on näin 1 jaettuna 2 pi neliöjuuri. Tässä on kertomerkki neliöjuuri, jonka sisällä on 12 millihenryä
kertaa 4,7 mikrofaradia. Sitten eli juuri täältä ja tosta alas näin, jakoviivaa pidemmäksi näin. Noin, sitten hakataan tämä tuohon laskimeen ja jakolaskutoiminto 1 jaettuna 2 kertaa pi kertaa, sitten tulee toi. Eli jos tätä nyt ei olisi sit olemassa symbolista toimintoa, niin olisi tosi hankala juttu, että sulkumerkkien kanssa temppuilla. No joo, hommakkaa semmoinen laskimisen on tämä. No joo, sitten tossa, tähän tulee toi. 12 kertaa 10 potenssiin miinus 3 kertaa 4,7 kertaa 10 potenssiin miinus 6, kun se on tuolla mikroa. Ja pitäisi tulla vastauksessa joku 700. Okei, 670, selvä. Silloin se virta on suurimmillaan, kun taajuus on sitten toi 670. Ja lähdetään sitten koittamaan sitä asiaa. Ja otanpa sitten tuolta ton ja laitan nyt sitten tämän tässä käyntiin. Ja mä muutan tässä. Sitten paljonko se oli? Ei muista enää. 670. Okei. Tuolla 670. Noin. Okei. No silloin tossa. Saisinko mä tästä sen pysäytettyä ton homman? Ja silloin se virta on 266 milliamperia. Olisi tossa. Ja miten tähän lukuun sitten päästäisiin? No siihen päästään näin, että silloin on voimassa enää tämä. Nämä kaksi on tässä vaan niin kuin nyt turhan panttina. Tästä tulee näin, että voidaan ottaa tuosta vielä tämä homma näin, että siinä on R. No joo, tossa 90 ohmia tänne päin, 90 ohmia, sitten sinne menee joku ylöspäin XL ja saman verran alaspäin on XC. Eli ne kumoavat toisensa, joten otetaan tuosta laskin ja sitten täältä toi luku täällä, mikä tää oli 266, pitäisi tulla näin, eli I on U jaettuna R, 24 jaettuna millä 90. Pitäisi tulla sitten semmonen kuin 0,26, mikä tää oli 264. Kyllä, olemme tehneet ihan oikein. Se on näin. Tämä homma toimii näin. No mä tästä tein vielä tämmöisen pikaisen lisäyksen tähän, että laitoinpa sitten tästä jännitemittarit tämän kelan yli ja kondensaattorin yli ja laitetaan tämä nyt käyntiin, niin mitä sitten mahtaa niiden jännitteiden kuvaajien kanssa käydä? Tosta toi käyntiin näin, jopa sattus. Sehän nähdään myös tässä, että se kumoutuu. Okei? Eli jännite, mikä on tuossa kelassa, se on tämä. Ja kondensaattorissa se on tämä värinen. Se on tämä punainen täällä. Niin käy semmoinen homma, että niiden vaihesiirtokulma toisiinsa nähden on 180 astetta. Eli täysin päinvastainen. Eli periaatteessa niin kuin tässäkin nähdään se asia, että ne kumoavat toisensa. Ja sitten tossa. Ja se mikä tässä olisi näin, että tämä on sen vastuksen yli ollut virta, niin jos tässä olisi vielä tässä jännitemittari, tehdään semmoinen homma. Mä pistäisin sinne sen tosta vielä yksi jännitemittari vastuksen yli, niin se tulee olemaan toivottavasti tossa samassa vaiheessa kuin toi. Kyllä, se on tossa. Eli me nähdään semmoinen homma. Se on toi. Tämä tässä on se vastuksen yli oleva jännite. Se on enää jäljellä, ja se on tämän, totta kai, jos tämä on vaan jäljellä,
niin silloin se virta on samassa vaiheessa kuin se. On semmoinen sanonta, että oli eri tai samassa vaiheessa, niin tämä on samassa vaiheessa kuin toi, kun se huippukohta on samassa kohtaa. Mikään näistä ei ole samassa. Nämä olivat täysin päinvastainen juttu. No tehdäänpä nyt sitten tässä ihan vielä nyt sitten, videon piti loppuaikoja sitten, tehdäänpä näin. Mä muutan tätä taajuutta tässä pikkuhiljaa. Pistää vaikka semmoinen kuin 680. Ei muuttunut ehkä hirveästi mikään. Saiskohan, tässä muuten on, ehkä pitää laittaa tässä hiukan. Noin. Mahtaisiko tämä tässä sitten saada liikutettua tuolta, niin miten käy? Noin. Ne muuttuvat tuossa, nähdään. Jos mennään tänne päin, niin sen kelan yli oleva jännite kasvaa. Jos mennään tänne päin, niin sitten tuolla sen kondensaattorin yli oleva jännite kasvaa. Olisi näin. Kuva on erittäin epäselvä, mutta ehkä sen sitten havaitsee, jos tämmöisesti siellä tekee. Kyllä, semmoinen homma. Morjes.